Moikka! Aloitin jo videon, mutta jouduin pätkäsemään kiinni, kun Rex käynyt vähän kierroksia. Me lähdettiin Rexin kanssa kävelylle ja se puuttasi siitä, että auto tuli vastaan. Alkoi haukkuu. Se on vähän siis, kun se on kasvanut veljensä kanssa, niin Jerry oli aina vähän se päälle päässyt. Rex on pikkusen semmonen niin sanottu pelkuri, mutta ei niinku pure ketään, mutta just niinku haukkuu ja ottaa pakkia. Ja niinku se haukkuminen on sillä lähinnä silloin. Et ei oo kyllä mikään niinku semmonen koira, jota tarvis pelätä. Ei vedä! Niin on vähän tommonen hössö. Hössö ja erikoinen, mutta haukku tosiaan vastaan tulevaa autoa, kun se tuli tuolta. Täällä ei saa autotkaan mennä, hän nyt ilmoittaa. Eilen jo talitintti lauleskeli. Nyt en yhtäkkiä tässä kuule mitään, mutta yhtä ihana auringonpaiste on kuin eilenkin, niin voi vitsi tätä mun tukka. Niin hienoa. Kun litaisiksi näet vähän matkaa nätisti, niin sitten pääset. Sä et tolla touhuamisella pääse irti. Sepettä nyt tässä on nykinyt remmiä. Nyt katsotaan, että kävelee vähän matkaa nätisti, niin sitten pääsee. Lapset ei halunnut mukaan. Ei vedä! Hop! Rex! Odota, hop, odota. Odota. Vapaa. Hyvä. Siellä menee hän. Perkisi kauas. Oho. Oho, pitäis hanska käteen. Juon toi Rex ihan siis sillä lailla lapsystävällinen ja luotettava, mutta se on tosiaan vähän tommosesta, että no siellä saakin omassa pihassa olla tarkkana, että kuka sieltä kulkee, kun sieltä tuppaa ihmisiä kulkeen pihan läpi, vaikka siinä on niinku kaksi taloa ja niiden välinen tila, niin se ei ole mikään yleinen piha, niin ihmiset silti kulkee sieltä. Niin Rex on kyllä ilmoittamassa monesti, että tää on meitin piha. Mutta saakin ilmoittaa. Me kiepataankin nyt, me ei mennä hangesta. Tossa on sen verran syvää hankea, että kiepataan nyt tästä koulun pihan kautta. Pieni kierros, useampi askel tulee nyt otettua. Mutta tosiaan kiltti koira. Sieltä hän tulee, hyvä. Oho, juu, onko kivaa? Onko Rexillä kivaa? No, se on innossaan, kun se saa pompsutella ja hajuja löytyy. Tänne päin tule! Tuu Rex tänne päin! Haloo! Rex! Hyvää! Jalkaan päin. Tuli tosta. Noni, kiertääs täältä. Joo, täältä mennään. Hyvä. Tää on ihan outoa sille. Ei muista aiemmin täällä käyneen näin. Mä oon ihan kujalla, että mihin me mennään. Ja juosta täytyy. Oh. Joo, sieltä ei kukaan halunnut lähteä kävelylle. Ei haittaa siellä. Tänään on vähän semmonen möllöttelypäivä enemmän lapsilla. Rex tänne päin! Hyvää! Tiedä yhtään näkyykö koira. Näkyykö pelkkää lunta. No niin, me saatiin tyttöjen kanssa tehtyä toi mokkapalat.
Mulla kun ei konetta, niin olisi ehkä vähän vielä voinut vatkata munia ja sokeria, mutta kyllä toi siellä nousi siellä uunissa. Eikä tarvinnut sitä piirakkavuokaa, toi riitti hyvin ja nyt meillä on strösseleitä miljoona päällä ja pistetään hetkeksi jääkaappiin jähtyä ja sitten maistetaan. Moikka! Maanantai-iltapäivä, lapset on vielä täällä ja uunissa on pizza, jota Lauri lupasi syödä jonkun kanssa. Lauri on ollut pizzamestari koko viikonlopun ja tänään syötiin aamupäivällä, puolen päivän aikaa. Sane ja Riku söi nuudelia ja Laurille ei oikein maistunut mikään. Janna oli mussuttanut jo leipää, yöllä ne oli vetänyt hönöleipää mitäs muuta, Janna söi muroja. Nyt on sitten syönyt tuossa eilistä mokkapaloja ja pistettiin rasiaan niille muutama pala mukaan. Eli loput, ettei jää mummulle tuohon pyöriin. Nyt tuossa pyörivät ja muuten. Ja pulloja mummu kerää niille, kun ne meinaa keväällä, kun koulu loppuu, niin ne meinaa sinne asti säästää rahaa ja haluaa ideaparkkiin sitten ostoksille. Mummu tukee sitten pulloilla sitä säästöoperaatioon. Ja mä en taivaan, miten mä en ole viimeksi, kun mä menin sitä Ozempickia ostaa, niin kysynyt niistä muista lääkkeistä, että saako niitä jo. Kun mä huomasin, että mun nuppilääkkeet, noi venlafaksiinit, niin riitti tähän aamuun. Eli kun Emma tulee tuossa noin tunnin päästä, niin se käyttää mua ensin kaupassa. Ja sitten se vasta vie lapset mennessään. Että tämmöstä. Nyt mä kirjoitan tuohon ylös. Noin, kun tuli yksi juttu tuossa mieleen. P-lausunto tuli tänään. Äsken just tein hakemuksen tuonne Kelaan netissä ja pistin lausunnon sinne sitten. Skannasin, niin laitoin. Ja Saanalle tulostelin tuossa valokuvia. Paperille tulostin ja leikattiin ne sitten malliin ja Saana tekee kotona jonkun jutun niistä. Siis tämä talo on jotenkin semmoinen, en tiedä johtuuko talosta vai mistä, mutta täällä on ihan surkea toi Elisan, mulla on toi mobiilinetti, tuommoinen pikkuinen. Ja se toimii ihan ok, mutta kun mä alan tulostaan, ja jos mä tosiaan tulostan enemmän kuin yhden kuvan, että niin kuin noin tulostan ton ja hetken päästä toisen, niin se netti pätkäsee. Ja sitten mä tappelen sen kanssa, kun se pätkäsee jatkuvaa. Nyt mä en tiedä minkä takia, sitten mä yritin, että puhelimesta ottaa netin. Se tietsikka otti kyllä, mutta sitten taas tulostin ei saanut yhteyttä. Että siellä mulla on joku asetus siellä semmoinen, että se menee vaan jotenkin ton netin kautta, en osaa sanoa, mutta saatiin sitä kuitenkin tulostettua ne kuva, kun kirosin tuossa ja kiukuttelin, että aina sama show, mutta sain toimiin. Ja postia tuli useampi kuori tuossa ja väsyttää. Nukuin ihan hyvin yön, mutta kun menin vähän liian myöhään nukkuun, niin sitten toi Rex joskus 10 jälkeen herätti, kun sen korvaa kutisi ihan hirveästi. Se oli raapinut sitä, siellä oli pari haavaakin, että oli ihan mennyt rikki. Putsasin sitä sitten tuolla vanulapuilla ja sieltä tuli kyllä aika paljon tumman ruskeita vaikkua. Eli oli kyllä siellä korvavahaa sitten. Putsailin sitä ja sitten on kielletty sitä raapimasta nyt sitä korvaa, niin te pääsis että ne menis kuntoon ne haavat niin, että niihin tulisi rupi ja itsekseen siitä sitten paranisi, niin ei sitten raavi enempää. Täytyy vaan sanoa Emmalle, että putsaa sen toisen korvan kanssa.
Mutta en nyt viittinyt, että se ei ole sitten tuossa ihan tuskainen, mutta katsotaan. Mutta ihan hyvin. Eilen oli toi videoin pätkän, mutta sitten mä pätkäsin seuraavaa videopätkää, kun siinä oli hirveä tuuli, eli siinä oli kauhea kohina. Sitten Rex näki vanhan papan, joka veti pulkassa lapsen lasta varmaankin. Ja messus siinä sitten, sitähän ei voinut kuvata, kun se haukku kauhealla äänellä. Ei mitään. Ja sitten se loppu oli justiin, että jotain siinäkin mä tiedän. Mitä oli, mutta alkupätkä oli tosiaan tuossa, käytiin Rexin kanssa pihalla ihan hyvin mennyt. Äsken haettiin tosiaan postisen kanssa ja posti tulikin tänään aika myöhään. Ei se näin myöhään tullut, mutta kattelin jossain vaiheessa ikkunasta, kun posti tuli. Mutta ihan hyvä täällä. Huomaan, että alan väsyyn. Kivaa meillä on, mutta huomaan, että väsyn. Mutta Emma tosiaan on siellä kuskannut yhtä naapuria, taikka semmoista lähinaapuria ja kauppaa, ja kehu, että hän käy kotona tuossa välissä, laittoi viesti, että sitten hän tulee ja kuskaa mua apteekkiin, että mä saan ne mun lääkkeeni, koska mukasin niiden kanssa, ja täytyy nyt sanoa sieltä, että pistä kaikkia, mitä vaan saa, kun mä niin kuin muista sitten, että on siellä, kattelin mun peltirasia, että se on aika tyhjä. Että tämmöistä. Hyvä tarja. Mutta tosiaan, niin näillä mennään. Yritän pysyä. Mä menen katsomaan se pitsi. Noniin, lapset on lähtenyt. Ei ole kauaa, kun lähtivät, ja mä nappasin heti. Nyt sain jonkinmoisen aha-elämyksen siitä, että mene peseen nyt niitä lakanapyykkiä ja pyyhkeitä ja sitten muutakin pyykkiä samalla, niin kävin heittämässä koneeseen alas ja ennen kuin otin kengäkään pois, kun Emma soitti lapsille, että voitte pistää tavarat kasaan ja tulla odottaa äitiä pihalle tai tonne alas, että voi kantaa tavaraa sinne. Homma oli hoitunut. Yhdet housut ja sukat heti huomasin, että oli jäänyt siskon petihuoneeseen, mutta pistin ne tonne pyykkikassiin, pesasen ne puhtaaksi, saavat sitten myöhemmin. Kävin tosiaan apteekissa ja useampaa lääkettä. Katsotaan, montaako lääkettä mä nyt sain. Eli on pikkusen tarjalla ollut toi ajatus muualla, kun että mitä lääkkeitä voi hommata. 1, 2, 3, 4, 5, 6 lääkettä puuttu. Että ne 3 kuukauden satsit sain. Että näillä mennään nyt sitten. Nyt niitä on ja nyt on sitten nuppilääkkeitäkin taas vähäksi aikaa, mutta tämä on tämmöistä. Tämmöistä tämä mun puuhailu, että mä tuppaan unohteleen sitten. Yleensä mulla on kyllä tämmöiset hanskassa, mutta tuossa oli joku lääke, jonka on hakenut eri rytmiin, niin se sekoitti vähän. Rytmi meni sekaisin ja tässä, mutta siis niin kuin tuli ihan turha bensakulu tosta nyt, että piti apteekilla käydä. Mutta ei maha mitään, nyt on lääkkeitä kumminkin. Et ensi kerralla kyllä opettelen sitten katsomaan taas vähän eri lailla. Mä revin nämä ohjelaput näistä aina pois. Miten on apteekissa nämä laitettava, mutta melkein tekisi mieli siihen jo sanoa, että älä suotta laita, että mä niitä tarvi, kun on tuttuja lääkkeitä. Mutta tällaista. Väsyttää. Oli tosi kivaa, että lapset oli. Ja hei, se on nyt enterorokko todennäköisesti, mikä meidän perhettä porukkaa nyt vaivaa. Koska siellä oli lasten isällä ollut suussa rakkuloita, tosi kipeitä. Ei kuulemma tullut aina, niin kuin ei tullut niitä näppylöitä. Taikka siis muita ei tullut mitään muualle käsiin, jalkoihin. En tiedä mitä muita oireita oli, mutta just noi vatsaoireet, eli oli oksentelua ja sitten ripulia osalla ja Saanalla ja Laurilla suussa niitä kipeitä.
kuume kuuluu siihen. Sanalla oli myös silmätulehdus, on vielä vähän, mutta eilen kun mä sen huomasin, oli tosi punainen, niin sanoin, että ota toi vanulappu ja pese, siis puhtaat kädet, vanulappu ja nenää kohti pyyhit sillä märällä vanulapulla, niin putsailet silmää ja oli niin kuin eilen jo illalla niin kuin paljon parempi, että tosi hyvä. Tosi hyvä homma, että autto on auttanut ja samaa sanoi Emma, että jatketaan kotona, että ei tarvitse lähteä hakemaan reseptiä sitten, että jos sen saisi sen silmätulehduksen talttuun sillä. Ihan jopa aivokalvon tulehdus saattaa tulla tosta, mutta sehän on tosi harvinainen ja Laurilla särki illalla päätä, lääkkeet sai siihen ja ok. Tänään ei kellään ollut mitään kipuja. Mä oon tossa aika tasaiseen kyselyn niiltä aina, että onko jollain jotain kipuja. Eikä ole mitään ollut ja nyt lähtivät sitten lääkepussin kanssa kotiin. Emma pisti tosiaan pussillisen vaikka mitä mukaan, että on lapsilla lääkkeitä, kaikkia mitä voi tarvita, niin menivät nyt sitten, siellä menee Jarkko. Jarkko täytti tänään 16 vuotta ja menee tonne sitten sisaruksilleen nyt sitten ylihuomenna keskiviikkona. Ja Emma tuossa lupasi, sanokin, että olipa hyvä, kun muistin, että Jarkollahan on pieni sisko, alle vuotunen tai kutakuinkin pikkusen alle vuoden taitaa vielä olla, niin pikkusisko, että varoitusta sinne, että täällä on enterorokkoa, mutta tämmöstä, että semmonen tauti täällä, ja saa nähdä nyt sitten, tuleeko se mulle, Emmalle, kun itämisaika on 3 vuorokaudesta 10 ja oireet voi olla hyvin erilaisia riippuen ihmisestä. Että katsotaan, miten tässä menee. Siellä oli serkut lähtenyt toisille serkuille kylään Virroille eilen ja Emma sitten eilen oli sinne viestitellyt illalla, että se on nyt enterorokkoa, mikä toi oli, mitä noilla on ollut. Että nämä Emman tenavat ei koskaan saanut sitä mahatautia, mikä oli Eetun tenavilla, vaan ne on saanut enterorokon nyt sitten jostain. Onko se niin kuin niiden isä sen tuonut tullessaan jostain, koska aikuinenkin sen voi sairastaa, se on kuulemma yleensä lapsilla. Ja kerran elämässä rokko, mutta jos sanois nyt Tarja, jos se on kovinkin erilainen virus, eripohjainen virus, niin sen voi saada sitten useamminkin, koska se virus on erilainen. Ja nykyäänhän nämä virukset ja nämä, kun ne jalostuu ihan eri lailla kuin ennen vanhaan. Nykyään matkustellaan niin paljon enemmän ja sitten varmasti vaikuttaa myös nuo lääkkeet. Lääkkeet. Mitähän mä nyt? En tiedä mitä yritin sanoa, mutta ainakin matkustellaan paljon, niin leviää eri lailla. En tiedä mitä mä noilla lääkkeillä nyt. Unohtakaa se kohta. Koska virushan on virus ja sitä on hankala lääkitä, että eihän tuohonkaan ole mitään hoitoa sinänsä. Mutta varmaan toi, kun liikutaan niin paljon. Ja sitten tosiaan siis nämä jalostuu, nämä pöpöt. Jep. Oho, olipas se nyt sitten hankala. Itsekin on nyt tässä ihan pyörryksissä näistä höpinöistäni. Mutta tosi kiva, kun lapset oli. Me heitettiin Emman kanssa ensin Rex kotiin, että jäi autoon perään tilaa. Kun tuolla on, Emmanilla on semmoinen auto, joka ei ole farmari, mutta se on Chryslerin ihan perässä kunnon tila, kyllä koiralle. Niin sinne mahtui sitten pullosäkki, koska lapset sanoivat, että he haluaa ottaa ne nyt mukaan. Ne ei jäänyt sitten mummulle, vaan ne otettiin mukaan.
Niin me vietiin Rex ensin. Sitten me haettiin yksi auto tuosta matkan varrelta ja Emma toi sen sitten sinne kotinurkille ja sitten lähdettiin käymään apteekilla. Ja oli mukava apteekin poika siellä tai mies, mutta tämmöisen vanhan rouvan mielestä ne on noin tuommoiset nuoremmat kaikki poikia. Ja tuli nyt hommattua kaikkia. Tuli Emman kanssa juteltua, tuossa kerittiin vähän juttelee ja tuosta Rexin korvista puhelin. Ja Emma sanoi justiin, että se on noi, sen korvat on vähän tommosia, että sinne ei ainakaan parane mitään laittaa, mitään hoitotippoja tai mitään, niin kuin, just että tulisi sitä vaikkua ulos tai mitään, koska sitten se raapii kahta enemmän. Mutta mun mielestä se alkoi nyt oleen iltapäivällä tai jo tossakin, ennen kuin mä lähdin, että se ei enää raapinut. Ja että Emma lupasi olla tarkkana katsoa, koska sieltä tuli tosi paljon. Mä putsasin kuitenkin sen toisenkin ja siellä oli paljon vähemmän, että jostain syystä se oli tehnyt sitten noin paljon, mutta hyvä, että saatiin sitä pihalle sieltä ja ehkä se poika nyt rauhoittuu. Sitä mun piti teille puhua, että se on kyllä semmoinen pölvästi. Pölvästi toi Rex, se on pikkusen semmoinen arka, mutta ei pure. Me lähdettiin Rexin kanssa, tosta käveltiin tietä pitkin, keskeltä kylää menevää tietä pitkin, ja vastaan tuli auto ja Rex rupesi rähiseen, että täällä ei sitten ajella tällä tiellä. Mua vähän hymyilytti, juu. Silloin pätkäsin videon ensimmäisen kerran, kun se alkoi, ja minä myönnän, kirosin sille, että anna nyt olla, että se on niin kuin, vastaan tulee auto, että kyllä saa niin kuin liikkua. Mä en muista, sanoinko mä sen tuossa aiemmin videolla, mutta nyt tuli sitten uusintana, jos sanoin. Mutta tämmönen. Kaikki hyvin. Mulla on ihan viikonloppuolo. Ei mitenkään niin kuin voi tajuta, että on maanantai. Samaa sanoi Emma, että ei ole maanantai, kun on saanut olla vapaalla. Ja sanoi, että oli ihanaa, kun sai olla vapaalla, että ei tarvinnut niin kuin koiraakaan viedä. Ja koira pääsi nyt kotios sitten ja lapset kissoja kattoo. Ja kyllä sinne ilosta väkeä lähti ja olivat kyllä iloisia, ihanaa, että olivat mummulla. Ja mä sinne lappasin sitten noita ylimääräisiä, tuolta murot lähti ja kinkut, joita ei edes avattu, lähti. Hönöleipää oli pikkusen vielä ja mitäs mä muuta sinne heitin. Ne mokkapalat muistin laittaa ja nakit lähti ja sipsejä pistin. Mulla oli sitten noita hot rod -renkaita ja sitten niitä ranskalaisia. Nämä jätin itselleni tonne, mutta mä voin dippailla. Dippailemassa on yksi dippikippo kaapissa, niin dippailen sitten kurkun ja tomaatin kanssa, niitä jäi vähän ja tosi kiva. Kiva pätkä, täytyy sitten katsoa noitten. Toisten lasten, etun lasten kanssa, että miten sitten nähdään, mutta ehditään kyllä. Ja oli kiva, siis ne onnistuneet mokkapalat, ei ollut yhtään liian tiivistä, että oli hyvä kyllä se vaahto. Ja lapset halusi niitä silloin heti, kun ne oli aavistuksen vielä lämmin, kun pistettiin sitten se koristelu. Niin se ei ollut kyllä niin hyvää, kun se oli vielä aavistuksen lämmintä, mutta nyt sitten, kun se oli siellä ollut jääkaapissa, niin tykkäsivät kyllä, että oli hyvää ja saavat nyt kotona herkutella sitten lopuilla. Mutta mä rupeen katsoa, että mitäs muuta mun täytyy tehdä. Huomenna siirrän sen röntgenin ensin ja sitten katon labraajan sen mukaan, että pääsen bussilla kulkeen sinne, niin mun ei tarvi sitten Emmaa hätyytellä siihen hommaan. Tämmösiä. Mut hei, ihanaa viikkoa, ihanaa talvilomaa niille, jotka on talvilomalla tai joilla on siellä pikkuväkeä, jotka on talvilomalla tai ihan mitä vaan. Ja ihanaa arkea, yritä jaksaa, muista
pitää itsestäsi huolta ja vähän lelliäkin ittees. Ei ole paha homma, että vähän lellit ittees. Koska se on tärkeintä, että sä viihdyt omissa nahoissasi ja omassa seurassa. Ja muista aina se ja muista, että oot arvokas, ihana ja ainutlaatuinen. Ja mä arvostan teitä ihan hirveästi, teitä kaikkia. Teitä on 820 jotakin. Kiitos, että ootte siellä. Ja jos et ole tilannut vielä, niin tilaa ihmeessä. Mun saadaan 1000 tilaajaa, niin arvonta. Ja katsotaan sitten. Moni on ehdottanut lahjakorttia. Just ajattelin niin kuin S-kauppaan, että voi ihan ruokaan käyttää. Ja moni on ehdottanut pakettia, semmoista tarjan näköistä pakettia. Niin jotakin sitten keksitään arvontapalkinnoksi. Lupaan, että tulee olemaan hyvä, hyvä palkinto. Kiitos, että oot siellä. Moikka!